laidalle, jälleen siihen keskustaan Lindholm hakee vasuria vapaaksi, Semsyä saa keskittää kohti maalia, vaikeuksissa on Oluvajemi yhdessä puolustuksen johtajan Dylan Foxin kanssa ja lopulta EIFin näkökulmasta tarkasteltuna ainoastaan maalipotku tästä vierasjoukkue, että esimerkiksi 2013 ykkösen nousukarsinta ottelussa Ekenäs IF vastaan FC Jat, silloin paikan päällä oli yli 2000 katsojaa. Ja näin se vahvasti vaikutti siltä, kun siitäkin pelistä aika pitkä klippi internetin ihmeellisestä maailmasta löytyi. Nyt on Jalolla ensimmäinen paikka jalkavapaana parissa kympissä. Joel Lehtonen antamassa tätä vapaa potkua. Nyt on EIF nostanut molemmat topparinsa ylös. Keskitys Leijalle, Kanté pääsee jatkamaan, Samuel Pasanen välissä ja hetkeä myöhemmin kotijoukkueelle kamppailun ensimmäinen kulmapotku. Eli hyvin isossa roolissa viime kaudella, kun EIF ykkösen mestarina nousi ensimmäistä kertaa seurahistoriansa aikana Veikkausliigaan. Nyt tulee hyvin pallo Joel Lehtosen keskittämänä Väinö Vehkoselle. Sen jälkeen on Arjan Kabashi vähän hämmentämässä pakkaa siellä. Tämä on hyvä pallo, Odutaio. Yrittääkö pudottaa siinä Puukolle? Oli miten oli. Menettää kuitenkin pallo. Vehkonen katkaisee ja siirtää viereen siihen laidalle. Lindholm. Hyvä ristipallo tavoittaa Kanteen. Hieman Kanté miettii, että miten kannattaisi pallo ottaa mukaan. Näin pääsee ranskalainen jo boksin sisään. Pelaa takaviistoon, loistopaikka Simon Lindholmille. Mutta aika tyylikäs ja eleetön torjunta Joshua Oluvajemilta. Samuel Pasanen. Sieltä se pitkä linko tulee. Viitikko saa pienen hipsun väliin. Sitten Adu laittaa vauhtiin Ojala. Nyt olisi myös Forsten Kaufman hyökkäyksessä mukana. Puolittainen 2-1 EIFille. Syöttöyritys Forsten Kaufmanille. Dylan Fox pääsee puolittaa väliin. Ei ole Forsten Kaufman tilanteessa paitsiossa. Pelaa vielä takavistoon Lehtoselle. Ei pääse Lehtonen laukomaan. Syy on se, että Bubakar Jalov on hyvin peittämässä. Kanté vasuria vapaaksi. Laukauskin lähtee takanurkkaa kohti. Ei ole lainkaan hassumpi yritys ranskalaislaiturilta. Jälleen miettii hartaasti ja pitkään, mihin kannattaisi avata. Nyt lähtee hieman Lukas Forsten Kaufman nostamaan prässiään. Oluvajemi avaa oikealle puolelle kenttää. Kakkospallo Puukolle, Jalov. Jälleen kääntyy todella taidokkaasti juuri siihen suuntaan, mihin pitääkin. Pitkä avaus Odutaiolle, Odutaio maalipaikassa, mutta potkaisee juuri ratkaisevalla hetkellä pallosta ohi. Siinä vaiheessa, kun se olisi pitänyt laukoa maaliin, ei vasta hyökkäykseen. Olipa jälleen hyvä avaus ja Odutaiolla oli tilaisuus laittaa Lahti vierasjohtoon, kun nyt tulee kotijoukkue Ekenäs IF. Abdoulaye Kanté tällä kertaa vasemmalla haastaa siinä Dylan Foxin ja pallo viedään 11 metriin. Ottelun toistaiseksi näkyvin pelaaja Abdoulaye Kanté aiheuttaa harmaita hiuksia lahtelaispuolustukselle. Dylan Fox on tilanteessa ainakin livekuvien perusteella myöhässä. Forsten Kaufman vastaan Oluvajemi. Ekenäs IF johtaa toista kertaa tällä kaudella Veikkausliigaottelua. Forsten Kaufmanille kauden toinen osuma. Ensimmäisen kerran Veikkausliigan nousun jälkeen yleisö pääsee täällä Tammisaaressa Ekenäs Sparbank Areenalla repeämään liitoksistaan. Ekenäs IF ottaa kuskin paikan. Ovat menneet sitten Salomo Ojalan ja Abdoulaye Kanteen nimiin. Forsten Kaufman, lisää on tulossa. Forsten Kaufmanilla on vetopaikka, Oluvajemi venyy hienoon torjuntaan. Etunurkkaa siinä nyt ilmeisesti Forsten Kaufman tavoittelee. Kulmapotku. Tervä suunnanmuutos ranskalaiselta. Lehtonen tulee heittämällä Tauria. Sen ohi pelaa siihen viereen. Forsten Kaufman kuljettaa jo boksiin sisään, mutta ei pääse lopulta laukomaan. Sitten Jalov, kova kosketus. Pallo takaisin EIFille. Kanté. Hienosti jälleen pallo tottelee ahtaassa ja pienessä tilassa hakee murtavaa syöttöä sinne Vehkoselle. Lindholm. Viimeinen pitonen lähdössä kohta liikkeelle. Ensimmäistä puolesta Forsten Kaufman avustava lippu on kuitenkin pystyssä. Oli hyvä yritys jälleen kerran. 1-0 Ekenäs IF johtaa. Se on siis kiinni näillä lukemilla pääsarja historiansa ensimmäisessä voitossa. Keskitys kohti siihen Samuel Pasasta, joka pääsee hyvästä paikasta yrittämään. Noin 6 metristä jatko menee kuitenkin kohteesta ohi. Syöttö Babikerille.
Vastassa Kabashi. Babiker tulee siinä puolittain jo Kabashin ohi. Vehkonen pääsee purkamaan. Selander maltilla ottaa pallon rinnalla alas. Puukolla seuraava keskityspaikka. Jatko viereen. Pasanen nosto boksiin ja saksaria hakee tässä Colin Odutaio. Kuin Jari Konsanaan aikanaan Lahti-paita päällä Oulussa. Pääsee ihan hyvin tässä EF nostamaan pelaajan ylöspäin, mutta ihan hyvin pääsee myös sieltä Lahti Prässinalta liikkeelle. Odutaio. Almeida tulee kauas maaliltaan. Näyttää, että kyllä palloringissä on oltu hereillä. 6 peliin 2 tehtyä maalia. Molemmat tulivat sarjan avauskierroksella IFK Maarihamnin vieraana. 3-2 silloin loppulukemat Bruno Romaun valmentamalle joukkueelle. Erittäin pirteä startti kyllä Lundströmille Veikkausliigan uralle. Ja hyvä startti myös tälle ottelulle. Välittömästi pääsee levittämään sinne Lehtoselle. Vastassa Taurianen. Lehtonen keskittää boksiin. Siellä on Lindholm. Sitten Forsteen Kaufman lataa. Pieni kimmoke. Lindholm. Babiker vastassa. Nyt saa EF pitkästä aikaa. Taitaa saada ensimmäistä kertaa kunnon paineen Lahti boksiin. Babiker jalosta pallo päädystä yli. Ja Ekenen Sief saa kulmapotkun. Sama senttimäärä löytyy myös luotettavasta tilastopalvelusta Transfermarktista. Jälleen Lehtonen keskittää. Jälleen myös Oluvajemi nyrkkeilee. Tällä kertaa lähelle sivurajaa. Kanteen keskitys. Lindholmin paikka lisätä Isätien johto 2-0. Mutta ennen puskua siinä Lindholm aavistuksen verran työntää Mikko Viitikkoa selästä. Ja tästä vapaapotku vieraille. Ja piristynyt Lahden pelaaminen, johtuuko se sitten siitä, että 3 topparin systeemi muutettiin 4 alakertaan? Menee ja tiedä, kun tässä on Odutaio paikka ja lukemat 1-1. Asad Babiker tarjoilee ja Colin Odutaio sijoittaa tyylikkäästi. FC Lahti nousee tasoihin, kun 73. peliminuutti on liikkeellä aurinkoisella Tammisaaren keskuskentällä. FC Lahden tämän kauden 5. tehty maali 7 ottelussa ja vasta toinen pelitilanne maali, kun 3 maalia ovat tulleet rankkareista. Colin Odutaio, kauden toinen osuma. Kurittaa jälleen Ekenen IF. Helmikuussa Liigacupissa teki voittomaalin aivan matsin lopussa. Bubakar Jalov. Tauriainen. 1 vastaan 1 tilanteessa vastassa on Lehtonen. Selander lähtee vähän jo virittelemään. Ei kuitenkaan laua. Jalov kokeilee kaukaa. Maanuolianen se oli. Aavistuksen verran menossa ohi, mutta Ramilson Almeida ei ota minkäännäköisiä riskejä. Laittaa vähän kättään eteen. Pallo päädystä Almeidan torinan kautta yli. Ja FC Lahdelle kulmapotku. EFF valmis silloin espanjalainen Guilherme Santos Mases. Kuitenkin jätti tehtävänsä kesken kauden ja loppukausi mentiin sitten uuden valmennuksen johdolla, kun tässä Lundströmin paikka takanurkkaa tavoittelee. Jo 2 maalia tällä kaudella tehnyt Ekenen IF:n kärkipelaaja. Keskiviikkona siis jatketaan Veikkausliigaa 3 ottelun voimin HJK Knistan VPS KuPS ja keskiviikon studiopelinä Ilves FC Inter. Lundström. Jalka vapaana laukaus, tämäkin menee. Kuitenkin ohi. Hienosti pääsee Noah Lundström tälläkin kertaa pallon saatua kääntymään. Tekee itselleen rehdin maalintekopaikan. Abdullah Kanteelta hyvä tarjoilu. Pystyy luutimaan myös topparina, pelipaikalla, jolla on eniten esiintynyt, eli tulee ainakin nyt tasapelipistettä kohta kotijoukkueelle turvaamaan sitä, ennen Koskinen pääsee jysäyttämään parista kympistä. Päin ensimmäistä pelaaja Lundström pääsee jatkamaan. Forsteen Kaufman pallas on hyökkäyksessä mukana, mutta aivan loistava katko 17-vuotiaalta Akseli Puukolta. Aivan jättimäisen iso pelastus. Koskinen, Lehtonen, kädet ovat selässä, mutta eivät riittävästi. Peli saa jatkua. Kanteen. Ei pääse Viitikko pysäyttämään Kanteen matkaa. Sieltä tulee Lehtonen laidalta keskustaan, mutta nyt liikuu tyylikkäästi palloon Bubakar Jalov. Babiker. Kanteen tällä hetkellä kenttäpinnassa. Seuraava varoitus nousee Lukas Forsteen Kaufmanille. Toinen keltainen kortti. Ja Forsteen Kaufmanille viime hetkillä lisäajalla ulosajo.
Pari minuuttia lisäaikaa jäljellä. Ei tämä sen dramaattisemmin tähän peliin enää vaikuta, kun peliaika on niin vähän jäljellä, mutta täysin eri mieltä on Forsten Kaufman tästä tilanteesta. Avustavista erotuomareista Jan-Peter Aravirta yrittää perustella tuota päätöstä, kuten myös 4. erotuomari Joona Manninen. Tässä tuo ensimmäinen hidastustilanteesta nähdään. Forsten Kaufman näyttää siinä itse loukkaavan itseään. Ei vieläkään nosta tätä. Ja kimmottaa sitä Lehtosen jaloista pallo päädystä yli. Tämä ottelu Tammisaaren keskuskentällä on päättynyt. Lopputulos tänään näiden seurojen historian ensimmäisessä pääsarjan kohtaamisessa 1-1. Joukkueiden päävalmentajat Toni Lindberg, Gabriel Xatar käyttelevät pelin päättymisen jälkeen sovuliasti toisiaan. Pistejakoon päättyy tämä, joten vielä edelleen 7 pelatun ottelun jälkeen Ekenäs IF sarjanousia hakee Veikkausliigan historiansa avausvoitto. EIF nousee nyt tasapelin myötä 3 pisteeseen. Lahti ohittaa tasapelillä sarjataulukossa FC Interin ja se nousee nyt 6 pisteeseen. Eli Lahti nousee 9, kun sillä on 7 peliä pelattuna. 3 pinnaa oli se, mitä kummatkin joukkueet tässä lähtivät varmasti hakemaan. Ehkä tässä kuvissa nähdään sellaista tietynlaista pettymyksen purkautumista. Kanttee EIFin pelaajista siellä oli ainakin jonkin verran kimppautuneen näköisenä. Ihan viihdyttävä ottelu. Ehkä tulosvedon kerroinkin kertoo siitä, että suhteellisen odotettu lopputulos. Runsasmaalista ottelua ei tässä odotettu ja sellaista ei myöskään saatu.